Provitas on alueellinen palveluhaku, jossa olemme halunneet korostaa sitä, että meidän omalla alueella on olemassa paljon erilaisia yrityksiä. Ja normaalisti ne yritykset hykkuvat internettiin, mutta kun meillä on brändi paikalliset.fi, jota voimme markkinoida, voimme kertoa, että täältä löytyvät meidän Vitas-alueen yritykset. Paikalliset.fi ja tämä hanke ja tulokset tarjoaa erittäin hyvän pohjan jatkokehittämiselle nimenomaan siitä, kuinka me viedään yritysten kanssa yhdessä erilaisia palveluja verkkoon. Oli ne verkkokauppoja, varauspalveluja tai erilaisia asiakaspalvelumuotoja. Minusta meillä on erittäin hyvät eväät tulevaisuutta silmällä pitäen niin, että Vitas-alue olisi tämmöinen digitaalisesti asukkaita, asiakkaita, matkailijoita palveleva alue. Tässä on järkeä ja se oli tosi helppo. Ei ollut vaikeeta. Hyvin onnistuu. Ei ollut vaikeaa. Mä toivon, että tulevaisuudessa ymmärretään tämän digitaalisuuden merkitys ja kuinka suuri rooli sillä tulee olemaan meidän palvelutuotannossa. Ja ne mahdollisuudet, mitkä maailmalla olevilla yrityksillä on tulla tänne, niin ne samat mahdollisuudet meillä olla täällä palvella omia asukkaita ja ihmisiä siellä maailmalla. Kehittämisyhtiö Vitaksessa olemme luonnollisesti hyvin iloisia siitä, että ollaan saatu hankkeessa luotua palvelu, joka jää elämään vielä hankkeen jälkeenkin ja joka konkreettisesti auttaa meidän alueen yrityksiä. Meillä on yrityksiä mukana tällä hetkellä jo yli 200, mikä kyllä kertoo siitä, että hanke on tullut todelliseen tarpeeseen. Yrittäjiltä tullut palaute on se, että on monia yrityksiä, joilla esimerkiksi ei ole ollut aiemmin kotisivuja ja heidät on jo löydetty verkon kautta, eli paikalliset.fi-palvelun kautta. Esimerkiksi kesämökkiläiset ovat soitelleet paikallisiin yrityksiin ja tilanneet katonlaittoa, maalausurakoita ja niin poispäin. Me Vitaksella tulemme jatkamaan hankkeessa tehtyä työtä rekrytoimalla uusia yrityksiä mukaan ja markkinoimalla tätä palvelua alueen asukkaille, kesämökkiläisille ja muille alueella vieraileville turisteille.